Onko se tää sattunut? Mietin tos, kun ajoin tänne, että me puhuttiin siitä maisemapaikasta. Tässä muutettaisiin. Häiri vanha talo. Kipis. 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 Ei pelkästään sun takia, vaan meidän kaikkien takia, koko perheen takia. Helsingissä on vaikea matkata tällä lailla. Jokainen talo, jokainen tie, jokainen paikka muistuttaa jostain rikoksesta. Tervetuloa vakavien rikosten yksikköön. Oikeasti luulin, että Adoni olisi täällä erilaista. Kaksi päivää takana ja kaksi ruumista. Aika hyvä startti mulla vaan niitä. Kaikki näkee toisensa ja kaikki tietää toisensa. Ne on valtaa mun mieleen, vaikka mä niitä yrittäis muistaa. Tämä on mukavien rikosten kaupunki. Onko kaikki kunnossa? Mä en voi pidä kuolleesti.